Terve taas kaikille, se on Mikko äänessä ja Sapan videoblogi täällä jälleen. Se on kesäkuu ja futiksen MM-kisat saatu korkattua ja käyntiin, eli tästä lähtien sitten kaikki, kellä on perunasäkit silmien alla liikkumassa kaupungilla, niin ne on vaan katsellut liikaa jalkapalloa Brasiliasta. Tänään meillä on ohjelmassa varustekatsaus, eli me mennään tuohon Pieksämäen paikalliseen urheiluliikkeeseen, Kesport Kovaselle katselemaan, minkä näköisiä välineitä ja harrastetarvikkeita on olemassa futikseen. Ja tunnetustihan tämä menee silleen, että mitä värikkäämmät kengät on, niin sitä kovempi pelaaja on, tai sitten ei. Että käydään vähän katselemaan, mitä harrastetarvikkeita meillä on lajin parissa ja mitä kaikkea oikeasti tarvitaan. Kovasin tiloihin ja päästiin katselemaan vähän mitä kaikkea jalkapallomateriaalia meillä täällä on. Eli tärkein asiahan tietysti jalkapallossa on, että on pallo. Ilman palloa ei ole peliä, tai sitten se on joku muu laji, hippaa voi pelata muutenkin, näin edespäin. Eli pallo on tärkein juttu futiksessa. Meidän Sapa edustusjoukkue vaihtoi esimerkiksi tälle vuodelle Niken katalyspalloon. Ja tää on tämmönen niin sanottu uudemman sukupolven pallo, joka ei ole ihan pelkkä nahkakuula, vaan on vähän muitakin ominaisuuksia. Itse pallossa en osaa sen tarkemmin niistä ominaisuuksista eritellä, mitä kaikkein hienoa verrattuna nahkakuulla, ehkä vähän kevyempi ja kestävämpi pallo on kyseessä. Toinen vaihtoehto, millä ollaan pelattu paljon, on Selectin pallo, nahkapalloja. Ja nämä on tosi semmoisia kulutusystävällisiä ja näppäriä, pitkäikäisiä palloja, todella hyviä kaiken puoli. Pallossa on jonkun verran painoja, kestävyyseroja, pintamateriaalit on erilaisia, mutta pääpiirteittäin se on kuitenkin aina vaan hyvä muistaa, että on se pallo, jota pääsee potkimaan sillä kentällä ja kaikki muu on sitten toissijaista ja hifistelyä. No niin, sitten päästään näihin jalkapallon mukavuustekijöihin, eli yksi mikä on monesti liitetään suoranaisesti futikseen on kenkä. Kenkähän on siinä mielessä hyvä, että tässä on napit pohjassa ja tämä on mukava jalassa. Kengän hankinnassahan kannattaa aina edetä sen mukaan, että niin kuin kaikki muidenkin kenkiä, että se mikä tuntuu jalassa parhaimmalle, niin se ostetaan tai hankitaan. Ja sitten kaikki muu on sitten toissijaista tai valitaan sen jälkeen. Esimerkiksi kengässä on erilaisia napituksia. Tämä on tämmöinen perus FG-nurminappi. Ja tässä vieressä on tämmönen Artifact Crash, eli tekonurmi, napitus. Ja käytännössä kaikkia kenkiä saa kaikilla eri pohjillakin. Mutta kengän hankinnan A ja O on se, että se kenkä istuu jalkaan ja lestiltään hyvä. Ja mikä nyt jalkapallokengän erottaa tietysti lenkkarista on siinä, että nurmikentällä kun pelataan, niin lenkkari on hyvinkin liukas siellä, jos varsinkin on kosteita. Mutta ei. Ei mikään este pelaamasta tietysti lenkkareillakaan. Tietysti jos pelataan ihan sarjapelejä, niin tai on ihan varmaan onko säännössä määrätty, että täytyy olla napitetut kengät. Varmasti ihan junnussa ei ainakaan ole, mutta no niin, sitten on käyty jo kengät ja pallot läpi. Seuraavaksi mennään turvallisuuteen liittyviin juttuihin. Säärisuojat. Nämä on peleissä pakolliset ihan sen takia, että jalat on aika kovilla aina matsien aikaa ja sinne tulee erinäköisiä iskuja ja nämä tosissaan tuomari tarkastaa ennen peliä, että kaikilta pelaajilta löytyy tämmöiset säärisuojat, että ei tule noita sääriluun murtumia tai muita vastaavia ikävyyksiä sitten siellä pelikentillä. Ne on ihan kaikilla samalla lailla pakolliset. Sitten tämmöisiä erityisvarusteita, mitä voi tarvita, eli maalivahdella monesti on maalivahdin hanskat.
nämäkään ei sinällään ole pakolliset missään olosuhteissa, vaan monesti vaan maalivahdit näitä käyttää, että saa, yrittävät saada ainakin vähän enemmän pitoa ja paljaa sen käteen verrattuna, kun menevät tavoittelemaan palloa tai torjumaan palloa. Ja toisaalta suojaa se myös tuota kämmentä vähän. Ja nykyään on myös semmosia hanskoja, joissa kulkee täällä sormissa semmosia tukiluita, jotka estää sormea kääntymästä sinne niin kuin taaksepäin. Mutta ne on sitten ihan oman maun mukaan olevia kysymyksiä, tykkääkö semmoisilla hanskoilla pelata ja saako niissä samanlaista tuntumaa sitten palloon siinä torjunnan hetkellä. Periaatteessa pakollisia varusteita tosiaan ei ole peleihin, kun säärisuojat, kengät ja peliasu. Ja harrastamiseen ei tarvitse muuta kuin pallo. Eli hyvinkin helppoa ja yksinkertaista. Ei voi ainakaan väittää, että jalkapallo on millään tavalla välineurheilua, koska sitä se ei ainakaan ole. Pelisilmiä valitettavasti ei kaupasta saa. Ne täytyy kehittää kentällä. Sama myös hyvän kunnon joutuu kehittämään kentällä tai treenissä. Ja pelikavereita sieltä kentältä löytyy kanssa. Niitä kannattaa käydä kyselemässä jostain muualta kuin urheiluliikkeestä, mutta kaikki muut tarvittavat välineet löytyy kyllä urheiluliikkeestä. Siinäpä oli meidän varusteesittelyä ja harrastevälineitä, mitä futikseen pystyy ikinä tarvitsemaan. Pieni puffi tähän loppuun. Muistakaa ihmiset, että meillä on taas kotiottelu tulossa, eli juhannustorstaina. Eli yli huomenna, tänään on tiistai, kun tämä tulee ulos, yli huomenna Sapa pelaa taas Lieksa Hurttia vastaan tuolla keskuskentällä. Matsihan alkaa kello 19 reikä leipä ja toivottavasti kaikki juhannuskiireiltään ja futiksen MM-kisoiltaan joutaa matsia kattoa ja kannustaa vihreä valkeita Sapaa. Hyvä, kiitoksia. Minun puolesta palataan jälleen ensi viikolla asiaan.